Terve! Tunnetko sinä, onko pellolla kasvava keltakukkainen kasvi rypsi vai rapsi? 20 vuotta sitten vastaus olisi ollut rypsi, lähes aina. Mutta tänään asia on toinen. Kiitos ilmastonmuutoksen ja kasvinjalostuksen, rapsia on etelässä useammin kuin rypsiä. Rapsia löytyy myös paljon Seinäjoen ympäristöstä. Sen sijaan rypsi on vallannut alaa Oulussa ja itäisessä Suomessa. Siellähän keltakukkainen kasvi oli 20 vuotta sitten voikukka. Sen varmaan tunsit. Niin. Miksi rapsia ei ollut 20 vuotta sitten Suomessa? Rapsi vaatii pidemmän kesän kuin rypsi. Ja kesähän on nykyään pidempi ja lämpimämpi kuin ennen. Tänään Kuopiossa kesä on samanlainen kuin Lahdessa 20 vuotta sitten. Mutta se on toinen tarina. Palataan siihen. Kiitos.